Oletteko koskaan kuulleet väitettä, jonka mukaan poliitikot on vieraantuneet normaalin kansalaisen arjesta? No, tietysti ovat, koska poliitikkoja ei anneta elää tavallista arkea. Ai miten niin? Otetaanpa selvää. Sapan lähetere tuli Oulusta, mielenkiinnon politiikkansa jo kohdussa. Nimeyden huomatko tavallikasta, suojaksi edustaja uupemmoa. Koulujen alettua me suomalaiset ollaan jälleen herätty vastustaan koululaisten elämää varjostavaa kiusaamisongelmaa. Mun nähäkseni tyypillinen hyvää tarkoittava aikuinen aktivoituu sosiaalisessa mediassa jakamalla esimerkiksi kiusaamisen vastaisia kampanjoita, jotka tuo esille aika rujoja tarinoita henkisesti murretuista lapsista ja nuorista. Tarinoita, jotka saa varsinkin meidät entiset koulukiusatut miettiä, että miksei vuosikymmenien yrittämisestä huolimatta syrjäytymiseen, masennukseen ja jopa itsemurhiin johtavaa toimintaa on saatu kitkettyä meidän kouluista pois. No, syy löytyy uutisia tai sosiaalista mediaa hetken selailemalla. Aatelkaa, millaisia vaihtoehtoja me somessa toisiamme nälyivät aikuiset tarjotaan nuorille, jotka oppii sosiaaliset taitonsa edeltäviltä sukupolvilta. Niin peruskoulujen pihoilla kuin julkisessa keskustelussakin kiusaamisen mahdollistaa aivan tismalleen sama sosiaalinen mekanismi. Uhria kiusataan, koska on yhdessä päätetty sen olevan moraalisesti hyväksyttävää, eikä rangaistavaa. Ja kun uhrin piinaaminen on sosiaalinen normi, niin muuttuu oikeudenmukaisuuden vaatiminen riskiksi, joka vaientaa heijätkin, jotka haluaisi puuttua kiusaamiseen. Siksi suurin osa ihmisistä hiljaa hyväksyy kiusaamisen niin lasten kuin aikuistenkin maailmassa. Mä uskoisin tämän tulehtuneen keskustelukulttuurimme viimeisimmän uhrin olleen just työuupumuksen takia puheenjohtajan pestistään eronnut vihreitten Touko Aalto. Isoin kohu syntyi, kun hän koetteli moraalivartioiden noiden julkisen keskustelun koulukiusaajien kärsivällisyyttä juhlimalla lomallaan ilman paitaa tukholmalaisessa yökerrossa. Moraalipaniikki levisi erityisesti median ja poliittisten vastustajien keskuudessa nopeasti ja yhtäkkiä Aalto löysi itsensä selittelemästä paljasta yläkroppaansa sekä mahdollista päihtymystilaansa, aivan niin kuin kummallakaan niistä olisi mitään vaikutusta Touko Aallon pätevyyteen lainsäätäjänä. Kun Aallo soppaa lisätään ripaus avioeron julkista puimista, puolueen sukeltavasta kannatuksesta koituvia paineita sekä muut puheenjohtajan vastuut, niin eipä ole isokaan ihme, että jaksamisen rajat alkoi tulla vastaan. Samoja rajoja on koetelleet kuluvalla vaalikaudella myös ainakin kansanedustaja Jani Toivola sekä työministeri Jari Lindström. Tosiasia kuitenkin on, että vaikka tukholmalaisten homojen pakarat olisi Aallon käsittelyssä soinut falsetissa, niin on uskottavuusongelmalla hekumointi ei sen enempää eikä vähempää kuin poliittista opportunismia ja henkistä kiusaamista. Poliitikon yksityiselämän valjastaminen aseeksi puolueiden väliseen kannatustaisteluun on tökerö yritys luoda poliitikosta kuvaa mukaan jonkinlaisena spitaalisena, jonka seurassa hengailu johtaa johonkin imagohaittaa. Tällaista sosiaalista eristämistä piettäisi missä tahansa työ- tai kouluyhteisössä brutaalina, henkisen väkivallan muotona. Mutta varsinkin politiikassa ihmisen henkisen jaksamisen rajoja koetteleva kiusaaminen on edelleen laajasti hyväksyttyä. Miksi ihmeessä? Ilkka tekstiviestitteli aikuisen naisen kanssa, Alex oli lasten liikuntapuisto avajaisissa tikkatauluna, Martilla oli laastari otassa, Teuvo oli päissään, Li oli kavereiden kanssa terassilla juhlimassa ja Touko yökerrossa ilman paitaa. Suuri osa opiskelijaelämää täysillä eläneistä on tehnyt kaiken tuon, aika monenkin kertaa. Mutta silti kohu riitti, että jonkun mielestä sellainen nyt vaan ei ole sopivaa. Miksei edes sellaisesta hienosta jutusta kuin pääministerin vierailusta lasten liikuntapuisto avajaisissa voisi vaan olla vilpittömästi iloinen. Vaan tapaus täytyy valjastaa jonkinlaisen niin kuin ilkkumisen ja poliitikonin välineeksi. Kun omaa huonoa käytöstä ei voi muuten perustella, on kohtuuttoman kriitikon viimeinen oljenkorsi vedota yhteiseen hyvään, koska ilman moraalinvartijoita politiikalta mukaan menee uskottavuus.
Mutta mikä sitten on uskottavaa ja onko sellaista politiikkaa enää edes olemassa? Koska mun mielestä ne politiikan uskottavuusongelmat näkyy vaikkapa nyt vaalialla annetuissa lupauksissa ennemminkin kuin jossain poliitikkojen yksityiselämässä. Koulutusleikkauksia aggressiivisesti puolustanut kokoomus on vaalialla huolestunut koulutuksen rahoituspohjasta. Vihreät on lyönyt hallitusta metsien hakkuukiintiöstä, vaikka ovat itse keränneet kaiken kunnian Helsinkiin rakennettavasta pellettivoimalaitoksesta. Ihan vinkiksi sinne vihreillekin, että pelletti on puuta. Keskusta on vuosikaudet puoltanut turpeen ja metsien polttamiseen johtavia verotukia, mutta nyt lähdetään vaaleihin sitten kirkkain silmin nimenomaan ilmastoteemalla. Vasemmistoliitto vaatii verojen korottamista ja julkisten menojen paisuttamista velaksi. Oli menossa sitten nousu- tai laskusuhdanne. SDP ruoskii hallitusta tulevien sukupolvien ahdingosta ja samalla lupailee miljardien eurojen tulonsiirtoja vielä peruskoulussa olevilta sukupolvilta vauhdilla eläköityvälle omalle äänestäjäkunnalle. Persut vakuuttaa olevansa vaihtoehto, vaikka heidän poliittisissa ohjelmissaan kuvatut varallisuus- ja omaisuusverojen korotukset, eläkkeiden korotukset ja verosuunnittelurajoitukset löytyneet myös vasemmistopuolueiden poliittisesta ohjelmista. Että kyllä sitä uskottavuusongelmaa on politiikassa ihan kaikilla, eikä se liity erityisesti vapaa-ajalla juhlimiseen. Ja vaikka aina ja kaikkialla selvinpäin oleminen olisikin joku uskottavuuden mittari, niin mäpä väitän Touko Aallon Tukholma-performanssin kalpenevan eduskunnan pikkujouluille tai useimmille kesän Suomi-areenassa vierailleille poliitikoille, toimittajille ja kansalaisjärjestöaktiiveille. Sen enempää eduskunnan pikkujouluista kuin Porin bakkanaaleistakaan ei muuten ole kuulunut paljon. Ei mitään muuta kuin selkiin taputtelevien käsien läpsäyksiä. Koska sikäläisissä juottoloissa ja kabineteissa vallitsee kauhun tasapaino. Jos joku painaisikin punaista nappia vuotain raskauttavia tietoja julkisuuteen, niin jokaisella on tarpeeksi ammuksia kaikkien suomalaisten puolueiden sekä sanomalehtien päätoimittajien tuhoamiseksi ainakin 3 kertaa. Touko Aallon ainoa virhe oli se, että hän eksyi kotimaisten poliitikkojen laumasta ja joutui hyönöitten raatelemaksi. Siksi häneltä tingattiin raporttia päihtymystilastaan Tukholmassa, mutta Porissa viikon päässä resunneilta kollegoiltaan ei. Ja mitä tulee meihin poliitikkoja moralisoiviin tavallisiin sukankuluttajiin, niin eiköhän suuri osa meistä ole vetänyt menneenäkin kesänä ainakin parit hyvät lärvit ja pyörinyt vähissä vaatteissa pitkin omaa tonttia. Ja hyvä niin, pitäähän sitä lomalla juhlia hyvän tähän. Mutta kun kukaan meistä ei pitäisi kohtuullisena sitä, että joutuisi selittämään moista vapaa-iltaa kansalliselle lehistölle, saati menettää työtään moisen takia, niin ei sellaista kyllä pian vaatia poliitikoiltakaan. Se on sitten eri asia, jos on vaikka töissä päissään tai esimerkiksi rikkoo lakeja. Silloin kritiikki on ihan paikallaan ja poliitikon uskottavuus tietysti koetuksella. Väkisin rakennettujen kohujen kulttuuri on myös aivan äärimmäisen epäoikeudenmukainen politiikan uutta sukupolvea kohtaan. Se kun on kasvanut kamerataskussaan sosiaalisen median aikakaudella. Iso osa meistä 80-luvun lapsistakin hautoo nuoruudestaan digikuvia, joiden päätyminen julkisiksi veisi näinä poliittisten ajojahtien kulta-aikana kenet tahansa suoraan roviolle. Siksi onkin syytä kysyä, että onko käsitys poliitikkojen yksityiselämästä julkisena kansallisomaisuutena enää tätä päivää? Ja mun mielestä ainakaan ei. Ja siksi mä aionkin jatkossa asettua aina syytetyn puolelle, kun joku kohu keskittyy uhrin yksityiselämään, eikä nimenomaan poliittiseen substanssiin. Arkisessa puheenparissa kuulee monesti väitteen siitä, kuinka mikäkin poliitikko on kuulemma täysin vieraantunut tavallisen kansalaisen arjesta. Mutta mitä muita vaihtoehtoja meidän keskusteluilmapiiri mukaan poliitikolle jättää? Miten me voidaan vaatia tavallisuutta ja maanläheisyyttä ihmiseltä, jonka suljetuimpaankin yksityiselämään täysin ventovieraat ihmiset haluaa tunkeutua seurauksista välittämättä? Kenen tavallisen ihmisen tarvitsee jatkuvasti, jopa lomallaan, vahtia sanoja ja tekoja, ettei vaan altistaisi itsensä riskille joutua miljoonien ihmisten sylkykupiksi ja samalla jopa työttömäksi?
No, ne on poliitikkoja. Niiden täytyy kestää myös tiukkaakin arvostelua, muistuttaa valistunut kansalainen. Ja näinhän se tietysti on. Mutta onhan kaikilla myös rajansa, eikö niin? Nyt kohujen kulta-aikana arvostelu ylittää helposti kaikki hyvän maun rajan. Ja silloin kuka tahansa ihminen vetäytyy kauemmas hyökkäävistä ihmisistä. Mä muistuttaisin kaikkia siitä, että kautta historian niitä huonoimpia vallanpitäjiä on olleet just ne kultaiseen häkkinsä suljetut reppana. Me tavan kansalaiset saadaan puhua julkisesti melkein mitä hyvänsä. Purkaa meidän pahaa olua nettiin ja haukkua kenet halutaan ilman erityisiä riskejä. Me jaetaan koulukiusattujen tarinoita somessa ja samalla haukutaan ventovieraita ihmisiä, joiden tekemiset ei millään tavalla liity meidän omaan hyvinvointiin. Onko meillä tosiaan oikeus loukkaantua asiasta, joka ei todellisuudessa loukkaa kettä? No ei oo. Ja muutenkin suomalainen avoin luottamusyhteiskunta lakkaa olemasta, jos me totutaan ajatukseen siitä, että jokainen meidän ympärillä oleva ihminen on jatkuva riski, jonka takia me voidaan joutua sosiaaliseksi hylkiöksi. Kenelläkään meistä ei ole mitään moraalista oikeutta viedä toista julkiseen häpeäpaaluun, jos se toinen ei riko lakeja tai rajoita aihetta toisten ihmisten vapauksia. Tämä koskee jokaista meistä aina politiikan huipulle asti. Joten, kun näet seuraavan julkiksen yksityiselämää koskevan kohun, niin kannattaa ihan oikeasti pohtia, että kuuluuko tämä asia sulle alakunka? Vaikuttaako se tapahtunut niin merkittävästi sun omaa elämää, että suuttuminen on hyvin perusteltua vai kirjoittaako sen asiaa koskevan someviestin se meissä jokaisessa asuva alakouluikäinen, joka ei vielä oikein ymmärrä tekoisa seurauksia? Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, vapautta rakastava espoolainen ja kokoomuksen kansanedustaja ehdokas Uudeltamaalta. Jos nää haluat jeesata mua matkalla eduskuntaan, niin muistathan käydä tykkäilemässä ja seurailemassa mun somekanavat sekä vinkata myös sun kavereilles ympäri Suomea, erityisesti Uudeltamaalla. Mun markkinointi perustuu paljolti viestin leviämiseen sosiaalisessa mediassa ja puskaradiossa, joten sun apu hyvän sanan levittämisessä on avainasemassa, usko tai älä. Tähän videoon liittyvät kysymykset ja kritiikin nää voit jättää alla olevaan kommenttikenttään. Ja jos haluat tehdä yhteistyötä eduskuntavaaleihin liittyen, esimerkiksi pyytää mua puhumaan jonnekin tai liittyä osaksi meidän huippua vaalitiimiä, niin otata yhteyttä sosiaalisessa mediassa tai lähetä sähköpostia osoitteeseen terestroika2019@gmail.com. Kiitti tuesta ja palataan pian asialle. Se on moro.